Hei, tervetuloa katsomaan representaatio Pedaforum esityksestä verkkovertaiset opetuksen kehittäjänä. Olen Vesa Paine Itä-Suomen yliopistosta ja toimin siellä fasilitaattorina yhdessä Kaati Kasasen, Pia Siitosen, Helena Kantasen ja Susanna Kohosen kanssa. Jos me lähdetään miettimään Suomen karttaa, niin meillä on siellä paljon yliopistoja, meillä on paljon ammattikorkeakouluja, tuossa on punaisella kaikki yliopistot, vihreällä yritetty laittaa kaikki kampukset, joissa on ammattikorkeakoulututkintotoiminta. Ja silloin kun mä oon ollut aikoinaan opiskelijana, niin aika paljon oli sitä, että kun sä aloitat opinnot jossain koulussa, niin sä myöskin päädyt sieltä siihen tutkintoon saakka. Eli meillä oli aika paljon tämmöisiä rajalinjoja. Oli hyvin vaikea saada opintoja otettua eri paikoista, vaikka siellä omassa paikassa ei olisi sitä mun sen hetkistä kiinnostuksen kohdetta. Ja nyt pikkuhiljaa on siirrytty siihen, että näiden rajalinjojen tilalle on tullut yhteistyötä, ja tähän on mahdollistanut se, että meillä on tekniikan tarjoamia mahdollisuuksia, meillä on hallinnollisia järjestelyjä. Tuossa keskellä Suomea on Jyväskyläisen vieressä vihreä Korpilahti. Joskus 90-luvulla meillä oli silloinkin yhteistyötä. Mä oon silloin Korpilahdella katsonut VHS-kasetilta niitä Jyväskylän luentotallenteita. No, onneksi tekniikka on nykyään vähän kehittyneempää. Ja onhan meillä ennen ollut joo-opinnot, mutta mulle on aikoinaan itselle opetettu, että ne oli joo-ei-opintoja. Eli mä yritin kaikin keinoin virkailijana estää sen opiskelijan pääsemistä niistä, koska niistä jouduttiin aina maksamaan. Ja nyt tämä ristiinopiskelu mahdollistaa, jolloin mä itse opetan nyt tänä syksynä Joensuussa, Kuopiossa tietenkin, mutta myöskin Oulussa ja Turussa. Entä jos koulu tai yliopisto tai korkeakoulu ei halua tehdä yhteistyötä, halutaan pysyä siinä luentotallisalueopetuksessa, onko se mahdollista ylipäätään? No, ensinnäkin opiskelijat on kahden viimeisen vuoden aikana oppineet sen, että myös verkossa on mahdollista oppia. Se ei välttämättä tarkoitakaan sitä, että sä istut luentosalissa, kirjoitat sen, mitä se opettaja taululle piirtää. Ja sitten mä oon tajunnut sen, että hei, tuolla verkossa on ihan aika paljon informaatiota. Eli mä itse opetan pari tuntia vuodessa biologia-aineopettajille sydämen fysiologiaa, ja netistä löytyy 82 miljoonaa luentoa aiheesta. Eli ne voi olla ehkä ihan toimivia. Ja miten se oppilaitos voisi ylipäätään estää sen, että ne opiskelija, kukaan niistä ei lähde etsimään noista 82 miljoonasta videosta yhtään ainutta, vaan että se kaikki oppi tulisi sieltä just sitä asiaa, mitä mä opetan. Tai että jos me käsketään opiskelijat läsnäolopakolla sinne luentosaliin ja paperitenttiin, niin entäs jos ne opiskelijat etsiikin jonkun toisen oppilaitoksen, jossa on joustavammat käytänteet. Eli sen takia niin kun se on aika vaikea oppilaitokselle varsinkaan pitkäjänteisesti pysyä siinä all in campus -mallissa. No, entä sitten? Miten me voidaan lähteä kehittämään, jotta me saadaan sitä etäopetusta ja muuta vastaavaa tämmöistä teknologista kehitystä, niin on totta kai se, että me hankitaan rautaa. Ja kaikissa yliopistoissa, kaikissa korkeakouluissa, kaikilla kampuksilla varmasti on sellaisia, paljon sellaisia kokemuksia, missä on hankittu sitä tekniikkaa. Ja totta kai varmasti opettajat rupeaa käyttämään, kunhan se tekniikka on olemassa. Tässä videossa on meidän UFin tämmöinen äänistudio. Siinä on tämmöinen miksauspöytä ja siellä on monikanava systeemi. Eli ei pelkästään stereona, vaan saadaan tehty tämmöinen kolmiulotteinen äänimaisema siitä. Ja sen vieressä toinen tila, jota voitaisiin käyttää vaikka siihen, että opiskelijoiden kanssa yhdessä kuulostellaan sitä. Ja tämä valmistui pikkasen ennen koronaa ja on ollut hyvin vähällä käytöllä. Sitä käytetään kyllä tutkimustyössä, mutta siis se, että sitä laajamittaisesti vaikka 10% meidän opettajista rakentaisi tällaisia äänimaisemia, niin ei pidä paikkaansa. Ja se on siinä, että jos me ajatellaan opettajaa, joka pitää etäopetuksen, tekee jonkun videoluenten, niin eihän se lähde miettimään edes stereoa, että se saataisiin hifiksi kuulemaan, tai sitten saati sitten, että ruvettaisiin jotain surroundia.
No, toinen vaihtoehto, mitä me voidaan tehdä se, että me laitetaan ohjeet Peppiin, Miiluun, Kamuun, jonnekin Intraan. Ja sieltä annetaan opettajille, että hei, käypä katsoa sieltä. Kamu, tuossa on meidän luettelo. Sieltä löytyy verkko-opetuksen oppaita tai linkkejä niiden, että tuolta voit käydä lataamassa tuon ohjelman ja niin edelleen. Ja varmasti, jos meillä on joku tenure-opettaja, jolla on ensi viikolla kurssi, niin varmasti se käy katsoa vuosittain ton, eikä mene sieltä, mistä on homma halvinta. Tai sitten voidaan joskus tehdä niihin myöskin tämmöisiä opasvideoita, että tällä tavalla se voidaan rakentaa. Ja hankaluus on siinä se, että jos se opasvideo ei ole minnekään edes linkitetty, niin varmasti sitten se on vaikea löytää. Ja meidän täytyy kuitenkin muistaa se, että meillä on opettajia, jotka on erilaisia. Meillä on olemassa sellaisia Tiina toivottomia, jotka ylipäätään pelkää sitä teknologiaa. Eli niille on hyvin vaikea, iso kynnys siihen, että ne uskaltaa laittaa sen Teamsin tai Zoomin päälle. Pelkää sitä, että entäs jos se kone räjähtää tai jotain vastaavaa. Tai sitten meillä on tällaisia Lasse Liitotaulumiehiä, jotka niinku, vaan on sitä vastarintaa, että mä en rupea käyttämään tätä, mulla enää 3 vuotta eläkkeeseen ja vanhalla mennään. Tai sitten meillä on tämmöisiä himohybridejä, jotka jo valmiiksi on siellä niin kuin virtuaalilasit päässä. Ne käyttää kaikkia materiaaleja, on käyttänyt jo kauan aikaa. Ne vaan odottaa nyt, että tulisi jotain multiversumeita tai niin edelleen. Niin meille ajatus on siinä, että ehkä tämmöistä apulistaa paremmin, jos meillä onkin henkilö, joka ottaa näihin kaikkiin 3 tyyppiin yhteyttä, niin se voisi saada sen epävarman uskaltamaan ottamaan käyttöön jonkun työkalun. Se voisi saada sen vastarannan kiiskin myös kokeilemaan sitä jotain edes yksinkertaisia asioita. Ja ehkä siltä, ketä käyttää kaikkia tekniikoita, niin jotta se muistaisi, että on olemassa ne opiskelijatkin. Ja 20 tuli korona. UEFissa oltiin silloin ainakin lupausten mukaan Suomen paras oppimisympäristö. Mutta kuitenkin meillä oli aika monella oli semmoinen haaste, että ei oltu ollenkaan valmistauduttu siihen. Jolloin jouduttiin lähteä näiden kanssa hyvin pohjalta, että miten Zoom toimii, miten Teams toimii. Sitten oli turha lähteä puhumaan siitä, että kuinka paljon me saadaan tehtyä vaikka jatkuvaa arviointia tai miten me saadaan jotain ryhmiä rakennettua tai tämmöisiä kommuneita, joissa oppiminen olisi tämmöistä luonnollista. Tietenkin siellä on niitä foliohattusetiä ja foliohattutätejä, joille kaikki on jo selvää. Mutta eihän sittenkään mahdollista, että korona-aikaan nämä himohybridit ne opettaisi kaiken. Maan meidän kaikkien piti olla mukana sitä opetusta järjestämässä. Ja sitten vielä, että paitsi että me saadaan järjestettyä opetusta, niin meidän pitäisi järjestää oppimista. Eli missä ne opiskelijat? Opiskelijat osalla oli vaikeuksia saada korona-aikaa opintoja tuoritettua, niin oli kaipuu sinne kampukselle, ei välttämättä juttele mun kanssa, mutta kaipuu nähdä niitä muita opiskelijoita. Ja, eli tämmöinen läsnäolo pitäisi saada jotenkin, jotta se oppiminen on mahdollista, jotta me saadaan ne opiskelijat joskus siitä meidän tutkintokoulutuksesta läpi. Ja tämmöisiä erilaisia kampuskehitykseen voidaan käyttää erilaisia strategioita, ja monet niistä on aika hyviä. Ja ne kaikki vaatii rahaa. Meillä on yksi vaihtoehto, olisi vaikka laittaa rahaa opiskelijoiden mielenterveyshoitoon. Ja sillä saataisiin nyt masentuneita opiskelijoita ehkä palaamaan opintojen pariin. Tai voitaisiin opintojen ohjaukseen. Meillä on opiskelijoita, jotka on kadonneet jonnekin sinne näiden tutkinto-ohjelmien väliin. Niin jos niiltä löydettäisiin sellaisia aloja, mitä ne haluaisi tehdä. Tai me voidaan hankkia joku IT-guru, joka laittaisi sen Miilun tai Pepin tai minkä tahansa kunta. No, meillä on lähdetty siitä, että me lähdettäisiin auttamaan niitä opettajia, joilla on hankaluuksia, ja siihen tehtiin tämmöinen akateemisen rehtorin johtama hanke. Käytettiin siihen 200 000 euroa. Idea oli siinä, että hankitaan 5 fasilitaattoria, 1 fasilitaattori per
tiedekunta, jolloin me saadaan kaikkiin tiedekuntiin se tieto ja 50% työajalla, jolloin ne on kuitenkin pystyy järjestämään osan siitä normaalistakin opetuksesta. Eli ne ei kokonaan irroteta siitä normaalista työstä. Ja tämä fasilitaattorit on vain osa sitä verkko- ja monimuotopedagogiikan toimintakenttää. Meillä on siellä tutkimusta, meillä on siellä koulutus- ja tukipalveluita ja sitten meillä on erilaisia enemmän tai vähemmän vapaaehtoisryhmiä. Mutta se, mitä fasilitaattorit pystyy tekemään, on se, että kun meillä on 50% työaika, niin me voidaan käyttää aikaa siihen ihan virka-ajan puitteissa. Eli joskus tämmöiset vapaaehtoisryhmät, niin siinä on semmoinen hankaluus, että meillä ei välttämättä ole mahdollisuutta ainakaan luvata sitä, että tätä voitaisiin tehdä työaikana, jolloin väistämättä semmoinen koulutus, mitä ne pystyy järjestämään, niin aika vähäistä. No, UEFin fasilitaattorit sai aika vapaat kädet tämän asian järjestämiseen ja lähdettiin pohtimaan, mitä meillä jo on. Meillä oli UEFissa pitkäaikainen kokemus jo flippauksesta ja oltiin opittu, mikä toimii, mikä ei toimi verkko-opetuksessa. Eli sieltä voitaisiin löytää semmoisia hyviä käytänteitä. Ja lähdettiin pohtimaan sitä, että flippausta oli tehty jo monta vuotta, mutta ei se ollut siltikään kaikkiin yksiköihin kauhean laajalle levinnyt. Eli olisiko mahdollista saada sitä laajennusta niin, että verkko- ja monimuotopedagogiikka on osana kaikkien opettajien työtä. No toinen haaste meillä on semmoinen, että monella opettajalla on semmoinen vähän skeptinen kynnys, että ei viitti lähteä tekemään, kun onko se sitten hyvää, tai miten se pitäisi tehdä, jotta se olisi hyvää. Ja sen takia lähdettiin miettimään sitä, että pitää saada siihen niin kuin yhtenä toimintana tämä tutkimus ja kriittisyys, jolloin ei vaan käsketä opettajia tekemään kaikkea, vaan että niin kuin kerrotaan, että miltä se kannattaa tehdä huolella. Ja kolmantena siinä on vielä se, että me saataisiin tämä kehitystyö jatkuvaksi. Että ei pelkästään niin kuin Twitter-pedustaiseksi, vaan että se jatkuisi. Ja me tiedettiin, että 2 vuodessa fasilitaattorit ei pysty kaikkea tekemään. Pitäisi saada semmoinen niin kuin tähän vuorovaikutukselle niin kuin pitempi kesto. Ja ajatuksena, visiona se, että siellä on opiskelijakeskeisyyttä. Lehtorit ei ole pelkkiä hoitopusseja, vaan meillä on arvostusta siellä yliopistossa ja pedagoginen johtajuus toimii ja niin edelleen. No, mitä me fasilitaattorit tehdään? Alkuun kuviteltiin, että me koko ajan vaan autetaan niitä pulassa olevia opettajia. Jotkut jopa kuvitteli sitä, että fasilitaattori ottaa jonkun vahtermesterin kopin ja on siitä sitten voi käydä hakemassa fasilitaattoria aina kun sä tarvit, että nyt on piirtoheittimestä lamppu poikki. Ja siellä on monipuolistunut aika monet paljon. Ensinnäkin siellä on opetusteknologia ja opetusteknologiassa ei kannata kaikkea ostaa mitä on tarjolla tai ehkä kannattaa kokeilla. Ottaa pilottijakso, kokeilla jotain tekniikkaa, ei pelkästään silleen, että toimiiko se tekniikka niin kuin, IT-tyypin käsissä, vaan kokeillaan ihan oikeassa opetuksessa sitä, että millä tavalla, millaisia hyötyjä siitä saadaan ja arvioidaan vähän sitä, että mikä on se kustannus versus hyöty siinä. Sitten toinen on se, että me ollaan auttavia työtovereita. Vuosi sitten mentiin hybridiin, 2021 mentiin hybridiin ja mentiin vertaisopettajina sinne saliin katsomaan, että hei, mistä nämä laitteet menee päälle. Mutta myöskin sitä, että hei, jos joku haluaa tehdä vähän verkkoon omalle opetukselleen jotain, niin me voidaan auttaa siinä, että hei, laitapa tollainen ja tollainen. Ja tämä ei ole kauhean vaikea, teppä tämä. Eli voidaan auttaa niin kuin sen yksittäisen kurssin rakentamisessa. Sitten siellä on tämmöinen ICT-opettajavälinen linkki. Eli IT-tuki, tietotekniikka, ihmiset puhuu monesti ihan omaa kieltään. Ja se on ihan erilainen kieli kuin mitä tavallinen opettaja käyttää. Ja me voidaan kääntää se IT-kieli siihen opettajan kielelle. Ja päinvastoin me voidaan kertoa meidän tukipalveluille, että mitkä on ne asiat, mitkä tällä hetkellä kussakin yksikössä kaihertaa.
Me ollaan rakennettu sinne erilaisia verkkoalustoja, joissa pyritään ei pelkästään listaamaan, että nämä ja nämä työkalut kannattaa käyttää, vaan että selitetään vähän sitä pedagogiikkaa, että tällä tavalla ja tällä tavalla kun käytät, niin siitä on tämä ja tämä hyöty siihen oppimiselle. Ja sitten me tehdään aika paljon työaikaa, kun käytetään tämmöiseen kehitystyöhön ja kokouksessa istumiseen. Eli toisaalta niin kuin yksittäisten laitosten opseja yritetään siihen auttaa sitä, että ne saataisiin silleen, että niihin on otettu huomioon sellaiset opiskelijat, ketkä ei ole paikalla. Sitten toisaalta näitä isompia kuvioita, tiedekuntataso, yliopistotaso. Ja siinä on se hyvä puoli, kun me kokoonnutaan, niin siinä tulee kaikkien tiedekuntien tiedot samalla. Me ollaan aika hyvin kärryillä siitä niin kuin omasta yksiköstä, mutta samalla me saadaan tietoa myös niin kuin muista yksiköistä. Ja silloin me yritetään saada sitä ihmisvuorovaikutusta siihen. Ja tässä on semmoinen hyvä puoli verrattuna moneen muuhun kehityshankkeeseen, että kun meitä on useita ja me toimitaan 50%, niin kun me on useita, niin me saadaan, mä tiedän itse hyvin, mitä tapahtuu biologiassa, ympäristötieteessä, matematiikassa, fysiikassa, kemiassa, metsätieteessä, tietojenkäsittelytieteessä, eli mitä tapahtuu luonnontieteessä. Sitten mä saan mun kavereilta tai kollegoilta tietää, mitä tapahtuu ortodoksiteologiassa, kulttuuritutkimuksessa ja niin edelleen. Ja joskus mä voin auttaa näitä muiden tiedekuntien yksiköitä. Ja sitten kun meitä on monta, niin me saadaan keskusteltua hyvin. Ja sitten siellä on semmoinen, kun me ollaan meitä 50%, niin se ei ole niin suuri ongelma, että me ollaan poissa siitä normaalityöstä. Eli kun mun kurssit on kaikki, vaatii tämmöistä verkkopedagogiikkaa, ja mulla ei ole samassa yksikössä oikeastaan ketään, ketä voisi ottaa ne. Niin oli paljon järkevämpää, että se järjestetään niin, että mä oon osana kaikkia niitä kursseja edelleen. Eli multa ei otettu yhtään ainoita kurssia pois, mutta sitä työmäärää vähennettiin palkkaamalla siihen maisteritason ihminen. Ja sitten kun meitä on monta, niin monesti meillä on ihan hauskaa.